käsittämätön draaman kaari yötä myöten valvottu, seurattu. Meillä on Suomessa maailman paras playoff-pelaaja Mikko Rantanen ja täällä on sunnuntai-aamu tuimaa, halli täynnä pikkurantasia. Esimerkin voima, miten hän suorittaa, ihailtavaa, uskomaton suoritus. Kun pelit kovenee, silloin laitetaan kovat peliin. Mikko Rantanen, 3 häkkiä ja syöttöpinna viimeiseen erään, kun peliä ratkottiin Game 7. Tieto oli, että Rantanen tulee yhden pelin ratkaiseen ja se ratkaisi sen Game 7. Dallasin jatkoon. Aikamoinen näytös Mikko Rantaselta viime yönä ja Dallasilta ylipäänsä. Toi Mikon kyky nousta esiin silloin, kun panokset on pöydällä, joukkue kaipaa ratkaisijoita, ollaan takamatkalla, 7 peli, entistä seuraa vastaan. Aivan uskomaton näytös. Mahtaa tuntua hyvältä Mikol tällä hetkellä. Ottelun ehdoton ykköshahmo on Mikko Rantanen, 3+1 teho, se nyt varmasti on jo kaikille selvää. Tämä ottelusarja on paketissa, Dallas Stars voittaa 4-2.